Tervetuloa takaisin seuraamaan Tour de Ulvilaa ja nyt on sitten vuorossa kolmas osakilpailu, joka pelataan täällä legendaarisella Ulvilan Frisbee Golf -radalla. Tässä nähdään Tourin tämänhetkeistä tilannetta, eli aika heikosti on herra Hakulinen kyllä aloittanut tämän turnauksen. Puolet olisi vielä edessä, joten nyt täytyisi kyllä tasoa nostaa. Nostaa isosti, ja niin kuin tässä kuvassa näkyy, niin kyllä se toi puttaaminen on ollut varmaan se isoin niin sanottu kompastuskivi tällä herrasmiehellä. Mennään kuuntelemaan fiiliksiä. Joo, nyt ollaan niin kuin kisan puolessa välissä ja noin kaksi on kyllä mennyt ihan reilusti sanottuna penki alle. -1 kummassakin. Ei hyvää tulosta. Jos ei niin kuin nyt tuu tulosta, niin kyllä se sitten alkaa kärki karkaamaan niin pitkälle. En tiedä, voi olla, että tästä joutuu itse oikeasti kohta maksaa bensatkin tällä reissulla. Ei pääse edes rahasijoille, mutta eiköhän se tästä. Me ollaan nyt tosiaan täällä Ulvilassa. Mä oon tätä pelannut siis varmaan radoista eniten, koska täällä mä oon aloittanut frisbeegolfin silloin 15-16 vuotta sitten. Tuttu rata, kyllä. Mut se voi olla myös, että se kotirata tavallaan koituu sitten kohtaloksi. Mut katsotaan. Ja kiitos Osumadiskille tämän videon sponsoroinnista. Osumadisk on tamperelainen uusi kiekkovalmistaja, jolta on tähän mennessä tullut nämä kaksi moldia ulos. Ensimmäiseksi tuli Santa, eli kavereiden kesken puppe. Nämä on tullut kolmella eri muovilla, eli Sleek, Pure ja Pare. Kyseinen putteri toimii niin heitossa, kun sitten taas tällä Pare-muovilla toimii myös yhtä hyvin putatessa. Osuman seuraava julkaisu on midari nimeltään Pike, eli hauki. Tämä on profiililtaan suhteellisen flätti ja hyvin löytyy kyllä vakautta ja liitoa sitäkin enemmän. Me tutustumaan paremmin Osumadiskin tarinaan heidän omilla verkkosivuillaan www.osumadisk.com. Sieltä voit poistaa näitä heidän kiekkoa ja jos haluat nähdä, miten nämä lentää, niin mene katsoa mun edellistä videoista, kun mä testaan näitä. Näin saatiin kaupalliset tiedotteetkin pois alta ja lähdetään katsomaan, mitä tapahtuu väylällä numero 1. Pikkasen on väyläopasteet nähneet jo elämää, niin kuin on tämä kyseinen heittäjäkin. Katsotaan nyt, yleisö on taas hyvin saapunut kyllä paikalle tähän kolmanteenkin osakilpailuun ja siellä taidetaan Classin Ginger ottaa käteen ja tuima tuijotus yleisö, että nyt hiljaa, täytyy keskittyä ja ei ihan palauttanut tarpeeksi ja vähän tommonen pieni puhallus oli, ja kun tää putin kanssa nyt on ollut ongelmia. Katsotaan nyt siellä Ulvilassa näyttäisi olevan tommoset vanhat diskätserit, että olisiko nää nyt sellaisia koreja sitten, mihin toi Mikonkin pieni väpättävä putti sitten jää sisään. No siinä oli tommonen putoava lehti sinne korin pohjalle, just sellainen kuin putin kuuluukin olla, ja sieltä kiitokset yleisölle ja birdillä kierros käyntiin. Käydään kuuntelemaan, mitä selityksiä. No joo, toinen birdie-aloitus peräkkäin, mutta nyt se tuli hyvällä putilla. Toisaalta mä tykkään näistä vanhoista diskätsereistä, mitkä täällä on, niin voi olla, että jotenkin toi putti niin kun natsaa täällä sisään, niihin luottaa, en mä tiedä. Tää voi olla, mutta katsotaan nyt seuraava väylä. Mä oon tosi tyytyväinen, että kisajärjestäjät on nostanut tän par-lukeman yhden ylöspäin. Tämähän on kiinteästi täällä par 2, mutta nyt tää on tälleen kisaan nostettu par 3. Tää on tosi kiva, niin vältetään ainakin helpolta pokilta, mutta nyt tässä pitäis kyllä ottaa sitten tästä herätta birdi. Paineet on kovat. Tosiaan seuraava väylä, 50-metrinen ja par 3 on tämä tällä kertaa. Ja sinne lähdetään, näyttäisi siellä Mikolla olevan klitsi kädessä. Nättiä nepposua. Vähän toi vasemman puolen tenniskentän aitaan tuossa edessä, että sitä täytyy mallata tuohon. Katsotaas, kuinka käy. Hyvä on linja, mutta onko vähän liikaa antsaa? Näyttääkin siinä kädellä, että alas. Mutta jälleen sieltä yleisölle otetaan lakkia pois päästä ja on se tullut siihen noin 6-7 metriä. Mahdollisuus olisi aloittaa kahdella birdillä. Joko olisi selätetty se apina sieltä. Selätetty apina selästä vai otettu apina pois selästä, aivan sama tälle kaverille. Birdi sieltä uppoaa ja nyt ollaan jo kaksi alle.
jaha, klitsiä keutaa siellä, että aina kun klitsi on käytössä, niin se on varmaa birdiä. Ja kyllä se kevät sieltä tekee tuloaan siellä jo, puro solisee ja väylä kolmonen, 118 metrinen par kolmonen, pitkä par kolmonen, ja tuossa oikealla puolella kulkee tuommoinen vesistö, taitaa olla aika lailla suoalue, pikkasen näyttäisi olevan vielä jäässä, että ehkä se ei niin on nyt sitten jännityksessä, siinä vähän tuulta katellaan, taitaa olla oikealta vasemmalle. Ja olisiko hunajata sieltä hakullisella kädessä. Katsotaan nyt, hakullinen ei tosiaan tunneta kyllä minään distanssi heittää näin. Ja nämä pitkät drivit on hankalia, vähän jalka lipeä ja ihan ei ehdi hunaja taittaa yli, mutta näyttää, että ei se pahimpaa paikkaa mennyt. Vähän kattelee linjaa, että olisiko täytynyt ehkä jopa korkeampaa hakea. Ja tänne se on tullut, taitaa olla semmonen 35 metriä vielä matkaa korille suurin pyörtein ja siinä on aika paljon koivuja linjalle ja taitaa joutua Mikko sieltä hysseputtia hakemaan. Ja ihan ok linja, vähän jää vajaaksi. Oli kyllä sen verran kaukana, että ei ainakaan selostamosta kyllä kauheasti löytynyt uskoa tuohon puttiin. Siinä vielä vähän ihmetellään, että olisiko pitänyt laajempaa linjaa hakea, mutta näyttää siltä, että suht helpohko paari on tulossa. Kyllä, sinne nostetaan kiekkokorin pohjalle. Oho, onko vähän lits-läts märkää? Onneksi on siellä väänsit jalassa, niin kehtaa kulkea. No ihan hyvät fiilikset. Kaksi ekaa väylää. Ne meni niin putkeen totta kai, klitsi kakkosväylällä, helppo pöydi siitä. Toi edellinen väylä ei ihan kipannut hunaja tarpeeksi, oltiin vähän sivussa. Sitten yritin semmoista tosi pitkää, varmaan 30 metriä ylikin oli tossa, niin kuin, mitä koitin hypätä sisään, mutta ei riittää. Mutta ihan hyvä fiilis, nyt kulkee hyvin ja tää ilma on tosi kiva. Tuuli on aikamoinen, mutta se tuulee just oikeasta suunnasta, eli oikealta vasemmalle nyt monella väylällä, niin se ei nyt siitä vaan hyötyä. Nyt tehdään tulosta. Vai että tulosta tehdään? No toivottavasti sitä tullaan näkemään. 76 metrinen par kolmonen on tää seuraava väylä numero 4. Ja sieltä legendaarista MHDG Raptoria on kaivettu esiin. Ja kämmenellä lähdetään sieltä puiden välistä uittamaan kiekkoa korille. Pitkä on valmistautuminen ja lähteekö vähän liian aikaisin? No joo, lähtee pikkasen liian aikaisin kiekko kääntämään, että olisi täytynyt enemmän saada Anheuseria tai laittaa vaan kylmästi lisää poveria, mutta jos ei lapa riitä, niin ei se sitten vaan riitä. Ja kyllä aika fyysinen on toi oikealta vasemmalle tuuli, siinä lähti kyllä lumet ja kävyt käsistä siihen malliin. Ja taas on tommonen pitkä, olisiko siitäkin se 30 metriä vielä matkaa, ehkä hieman alle, katsotaan nyt päästäänkö sinne päinkä vai viekö tuuli popparin. Oikein tästä lähdetään. Nyt luotetaan siihen tuuleen, ei ihan jaksa palauttaa sieltä tarpeeksi. Ja vieläkin sitä tuulta ihmetellään, että no, mihin se siinä kohtaa sitten katosi. Vai mahtoihan olla vähän huonoa puttia? Se uskoisin näin. Toista paaria sieltä sitten putkeen tulossa. Tulossa hakulliselle, mutta ei vieläkään bokia. Jaha, katsotaan, että onpa kori korkealla, kun tuommoisen hukkapätkänkin napaa asti ylettyy. Jaha. Sitten ruvetaan kikkailemaan. Toho en lähtisi. Varsinkaan kun seuraava väylä on tää 166 metrinen par nelonen doglegin väylä. Katsotaan nyt, millaista suunnitelmaa Hakunen lähtee hakemaan. Niin kuin näkyy, niin tässä hakee nyt tuolta sitten. Jaha. Haetaanko varmaa kämmentä vai hakee jopa? Tässä hyvä tuuli liidettä. No siellä pohditaan, lähdetäänkö jopa hakemaan. Ennen vanhaa legendat kertoo, että tosta on liidätetty yli koivujen sellaisia kunnon anhaisereita tonne noin ja nosteltu eagleja pois. Nyt noi koivut on kasvanut kyllä niin paljon, että ei ainakaan tämän herran vanttuulla ei sinne kyllä päästä. Taitaa olla sooda, mikä valitaan, että suht varmaa kyllä lähdetään tonne kurviin pelaamaan. Se on tässä kyllä ihan hyvä pelikirja. Sen eagle voi tämmöisillä höpötassuilla unohtaa, että mieluummin lähdetään sitä varmaan birdiä pelaamaan. Aika hyvän näköinen linja näyttää siinä Mikko vielä, että alasalaisia. Nyt tulee fist bumpit. Sitten on vähän korkeampaa. No vähän pohti, että olisiko korkeampaa. Joo, mä pohdin siinä, että heittääkö jopa kämmentä vai ihan perus midarilla suoraan tuohon
Siinä olisi voinut siis ottaa jotain hunajaa oikea tai överiliidätystä. Päädyin sitten soodaan tuommoista suht varmaa, mutta lähelle tuota kurvia. Siitä on nyt jotain 50-60 metriä matkaa vielä, mutta siitä pääsee vähän runaan. Semmoista semivarmaa. Kyllä me birdi tästä otetaan. Että... Varmana siellä ollaan, että birdi tästä otetaan ja sanotaanko, että on tää tullut niin hyvälle paikalle, että jos ei tästä birdiä oteta, niin en tiedä, pitäisikö alkaa suosittelemaan jopa Hakulisen pojalla sitä ikivihreätä padelin pelaamista, josta hän on kyllä antanut aika isoakin kritiikkiä. Poppari näyttäisi olevan kädessä, suoraa lähäriä lähdetään hakemaan, mutta jääkö vähän lapaa ja lähtee liikaa antsakulmassa ja joo, näinkö menee helppo birdi. Siinä pohti, että olisiko se kämmen sitten ollut. Tuossa on aika hyvä tila, olisi ollut kyllä kämmenellä nepata tonne. Toi oli nyt periaatteessa ainoa virhe, mitä voi tehdä, että lähtee. Tuommoinen krippari. Helppoa virheitä. No siellähän itsekin toteet helppoa virheitä. Kripparilla tonne ja pitkä on putti. Kyllä siellä on taas se suurin piirtein 30 metriä. Saman mittaista on, mitä tässä nyt parilla edelliselläkin väylällä on. Joko olisi nyt kalibroitu tämä pidempikin putti? Ei vaan. Ahneus. Ja ahneus kuulemma kostautuu siellä ja se on kyllä ihan pitää paikkansa. Ei tommosia paikkoja voi näin isossa turnauksessa mennä hukkaamaan. Ja kolmas paari nostetaan sieltä sitten korttiin. 78 metrinen par kolmonen on tää kutosväylä. Siinä semmoista aika ujoa haiseria tai jopa suoraan tonne aukolle. Ja toivotaan skippeä. Näyttäisi siinä olevan taas MHDG Raptori Mikolla kädessä. Vähän lähtee tommosella airbouncella, matala heitto, mutta ei ota kunnon skippejä ja jää kyllä pitkä putti. Ja jaha, kameramies ollut taas vähän hukassa näköjään siellä ihan oikeassa laidassa, käsi heilahti. Taas tommonen samanlainen 30 putti ja onneksi ei mennyt tosta pidemmälle, mutta on siinä vielä paluuputtiakin ja näköjään ei viitti pyyhettä kantaa mukana, niin pientä jännitystä, tuleeko kierroksen eka boki? Ei sentään, ihan keskelle pönttöä, mutta... Mutta kyllä ne birdit puuttuu, vaikka siellä yleisö uploadeita antaa. En tiedä, alkaako olla jo pikkuhiljaa semmosia sääli-uploadeja. Koitas nyt herra ryhdistäytyä. Seuraava väylä 74 metrinen par kolmonen. Oikealla puolella lampi, joka on OB:ta. Nyt katsotaan tuulta. Se saattaa tulla naamalle näköjään se lumi ainakin sieltä. Se taitaa olla vähän tommonen sivuvastainen tuolta oikeasta etuviistosta. Niin kuin siinä lumetkin näytti naamalle lentävän ja... Olisiko MD3, midarilla lähdetään tosta hakemaan kori suoraan edessä, niin kuin näkyy. Siihen voi semmoisen ihan ujo ansa, mutta nyt se on kyllä aika haasteellinen siinä mielessä, että se lähtee kyllä heti sukeltaa tuulen alle, jos se anhaiserissa lähtee. Ja ei lähtenyt ansassa, mutta kippas yli, olisi tarvinnut selkeästi vakaampaa midaria. Ja mennään kuuntelemaan selityksiä. No siinä tuli ihan selkeä väärä kiekkovalinta, että olisi pitänyt ottaa jopa MD, anteeksi MX1, mä heitin nyt MD3. Ihan jäätävän vastatuulla, mutta ei se auta. Koetaan pitkää puttia. Niin kuin selostamosta täältä jo ammatti-ihmiset sanoikin, että väärä kiekkovalinta, näin sieltä. Tässä on se yksi yleisöllekin. Herra itsekin siihen myöntyy ja nyt puhuu, että nyt täytyy saada yksi yleisölle. Onko neljäs kerta jo peräkkäin vai viides kerta peräkkäin kuin tämä samanlainen putti? Yllättävä ratkaisu. Mummo. No kyllä, aika mummutus oli. En olisi uskonut, että tosta kohtaa lähtee leijappaamaan ja pelaa varmaa paaria. Mulla on tosiaan tilanteessa, että Hakulinen on siinä -2 tuloksessa, kun kaksi väylää tämän jälkeen edessä. Ja oi voi, seuraava väylä ei kyllä missään määrin ole birdiväylä hänelle. Mennään kuuntelemaan nyt fiiliksiä no tässä ja kohtaa. En mä tiedä. Ehkä se sit vaan on se, että pitää lopettaa kilpailua, mutta sitten Mastersen iskee. En tiedä, toi putti, se on välillä ihan hyvä, mutta sitten välillä tuntuu, että noissa pitkissä puteissa niin ei oikeasti hahmota, että kuinka suoraan toi poppari menee. Et täytyy vähän katsoa, että pitääkö jopa muuttaa backiä niin, että ottaa sinne vielä jonkun vähän ylivakaamman putterin, millä pystyy noita pidempiä liinätyksiä. Sitten katsotaan, mutta
on tää nyt jotenkin niinku tukkosta. Seuraava väylä on kyllä mulle ihan mahdoton. Se on niin pitkä, että siinä ei muuta kuin jollain tuuriheitolla voi pyödi ottaa. Mut vikaan se on pakko niinku nasauttaa. Seuraavassa on kyllä vähän vastista. Katsotaan. Joo, siellä on pohdittaa uran lopettamista. Se voi olla ihan hyvä ratkaisu, jos ei toi peliala tosta kulkee. Seuraava väylä tosiaan 125 metrinen ja siinä näette vastatuule. Se on todella kova ja kori on vielä tuolla kummun päällä, että tää väylä nousee tosi paljon ylöspäin. Vaatii vähintään semmoseen 140-150 metrisen kiskasun tonne ja nyt kun on vastatuuli, niin hyvää yötä. Näyttää valitsemaan Mikko siellä ainoastaan PD:n, että ei lähetä edes koittaa sinne ylös vaan vakaalla, mutta sukeltaako jopa PD hiukan sinne tuulen alle ja puskee nyt kyllä tonne oikeeseen laitaan. Siellä on noin kuuset tosi paljon edessä. Kyllä, sinne kuusien taakse. Tuossa on nyt vaihtoehto joko pelata tuota läpi. Siellä menee pieniä polkoja, mutta se on tosi iso riski. Tai sitten, olisiko semmoinen kulma, että tuolta jopa pääsee antsaa heittää tuota kuusien vasemmalta puolelta. Taitaa olla, että siellä poppari valitaan ja nyt täytyy niinku tietää ja luottaa siihen kiekkoon, että mikä se linja on. Muuten jäädään tosi aikaiseen vaiheeseen. Sitten ei ole mitään chanssiä. Hyvältä näyttää linja, mutta ihan tästä ei näy. Fistpumpit tulee, eli uskoisin, että se on lähellä. Ja kyllä, todella hyvä safety. Se oli iso pelastus. Siellä itsekin toteaa, että oli iso pelastus, koska Bokia ei olisi tässä vaiheessa kyllä voinut ottaa. Ja kyllä, sieltä yleisö hurraa jossain kaukaa, kun ei tännekään asti kuulu, mutta morjestukset sinne ja kuulellaan, jos miettii tänne viimeistä väylää. Se oli selkeä virhearvio, otin siihen PD, mut niin kova vasti sit jopa PD, kun se oli vähän antsassa, niin ei se sit palauttanut. Mut onneksi popparilla tosi nätti antsaliirrytys tuolta nostolle, niin se kyllä lämmittää. Mut nyt tottis jostain kerätä se viimeinen tatsi ja heittää nyt se birdi tähän loppuun, niin sit otas kolme alle. En oo tyytyväinen missään nimessä, mut siis vähän parempi. Vähän paremmin mä oon pystynyt antaa faneille nyt tällä kierroksella. Sit jäi enää sinne viimeiseen Harjunpään rataa sitten niinku se iso rypistys. Tää moving day, pientä liikkumista, hyvin pientä liikkumista. Kiitos. Joo, niin kuuluisa moving day eli muuttopäivää ei oo kyllä sellaista näkynyt, vaan tää on ollut hakullisella kyllä joku potero day. Ollaan jääty niin paikalleen kuin olla ja voi, mutta katsotaan nyt viimeisellä väylällä. Pitäis kyllä hakea sitä birdiä. Siellä näyttää olevan Glass Disksin uusi Spice kädessä ja sillä lähdetään hakemaan nyt sitten sitä yhtä birdiä. Se auttaisi kyllä paljon, kun ajatellaan sitä vielä viimeistä osakilpailua. Pikkasen näyttää liian aikaisen lähtevän kiekko feidaamaan ja ei ole tyytyväinen. Pää pyörii siihen malliin ja mä uskon, että siinä jäi taas semmonen samanlainen, pikkasen yli 30 putti. Näitä on ollut kyllä tosi paljon tällä kierroksella. En tiedä, onko Mikolla ollut sitten vääriä kiekkovalintoja, onko toi tuuli jännittänyt vai loppuuko oikeasti vaan niinku paukut kädestä, kun on pitkä turnaus jo takana. Katsotaan nyt, tästä olisi kyllä niin yleisölle, jos tää laittaa sisään. Oi, hyvä on linja, mutta inan liian korkea ja sinne korin katolle jää. Ja no, pienestä ja pieni hymykin sieltä tulee. Niin lähellä se oli se birdi ja ei se auta kuin merkata sinne alle ja nostaa sitten viimeinenkin paari pois. Yleisö sieltä kuitenkin antaa raikuvat uploadit. Olipa raskas kierros, kaksi birdiä alkuun, sen jälkeen semmonen paarijuna, että mennään nyt kuuntelemaan viimeisiä mietteitä sitten Mikolta, mutta sitä ennen tulokset tässä -2 tosiaan. 100% ykkörinki, mutta kakkosringistä ei yhtään sisään. Ja ne oli noin kaikki pirulauta, 30-20 putit, mitkä parhaimmillaan meni ainoastaan laitteen katolle. Scramble kuitenkin 100%. Joo, kiitos. Se alkoi niin hyvin taas, mutta sitten jotenkin en mä tiedä, että onko sitä ikä tai joku, että alkaa lopussa. Vai jännittääkö sitten vaan niin paljon näitä isoja kisoja. Ja toi viimeinen putti, no, mitä sit nyt voi sanoa, liian korkea. Sopivan mittanään se oli, kun se siinä korin päällä makas, mutta olis se maistu. No, -2, yhden paremmin. Ja niin kuin mä oon todennut edelliselläkin kierroksilla, että jos alle pelataan, niin pitää olla tyytyväinen. Taas pelattiin kuitenkin alle tulokseen.
nyt putti ykkösringistä oli suurimman osaksi jees. Nythän se oli vähän drive-sakka, sitten ei päästy yrittämään niitä pöydää oikein niin kuin läheltä, että ne olisivat pidempiä putteja. Mutta mä toivon, että mä annoin faneille vähän enemmän tällä kierroksella. Meillä on vielä yksi kierros tulossa tätä Tunde Ulvilaa. Ja mä lähden nyt hengähtää. Tässä menee onneksi semmonen varmaan 20 minuuttia tossa siirtymisen radalle, eli ehtii hyvin palautua. Vielä yksi rundi. Mä annan kaikki mehut siihen. Siellä mä oon pelannut joskus 2 kertaa perfect roundi, eli 9 alle harjun päässä. Siellä mä tunnen, että kiitos. Näin kuultiin Mikon mietteitä ennen viimeistä osakilpailua. Kyllä sieltä pientä nousua tehtiin. Nyt ollaan kakkossijalla -4 yhteistuloksella, mutta töitä täytyy Mikon vielä tehdä. Kiitoksia kaikille seurasta. Nähdään viimeisen osakilpailun parissa.